Henna tässä Differolta, moikka! Mä kerron tässä videossa 3 tavoitetta vuodelle 2017. Ihan ensimmäinen tavoite on sama kuin meidän yrityksen tavoite, eli olla markkinoinnin muutoksen kumppani. Mä haluan auttaa meidän asiakkaita ja tulevia asiakkaita tekemään vaikuttavampaa markkinointia, asiakaslähtöisempää markkinointia. Käytännössähän se realisoituu vaikka verkkosivu-uudistusten tai markkinoinnin automaation käyttöönoton kautta. Toinen asia, mitä mä haluan tänä vuonna erityisesti tehdä, on Differon kulttuurin säilyttäminen kovassa kasvuvauhdissa. Sekä tietysti kehittäminen. Se ei ole ihan helppoa. Me viime vuonna kasvettiin 100% ja vauhti ei näytä hiipuvan, joten siinä on meille tekemistä. 3. henkilökohtainen tavoite on tehdä tämän tyyppisiä lyhyitä videoita enemmän ja katsoa, miten tietoa saa näiden kautta välitettyä tehokkaasti. Kiitos kun katsoit.